että katsotaan hiukan uutta modia, joka tuli postissa tuossa eilisellä. Elikkä Nemesis mod. Suhteellisen perinteinen 22 millinen perusputkimodi, mutta tässä on muutama kiva, mielenkiintoinen ominaisuus, jotka tekee mun mielestä tästä yhden tämän hetken markkinoiden parhaimmasta putkesta. Elikkä, otetaan tosta nyt toi AC9 pois, niin näkee täältä hiukan tätä stopcappi. Täältä löytyy säätöruuvi, jolla saadaan sitten mikä tahansa toi ato sopimaan. Eli käytännössä tapahtuu niin, että luota ato paikalleen ja sen jälkeen ruuvataan toi ruuvikin. Tää on myöskin tää kontaktiruuvi hopeoitu. Ollaan niinku sähköjohtavuus on huippuluokkaa. Sitten tästä löytyy tästä stopcapista myöskin ilmareijät. Eli jos on pohjasta hengittävä ato, niin saa nätisti ilmaa sieltä. Sitten sen jälkeen pistää putkeen akku ja luotan tätä kiinni ja niin kuin kuuluu, niin helisee ihan mukavasti. Mutta sen jälkeen kun me kiristetään toi pohjanappi, niin sen jälkeen helinä loppuu ja silti tulitta. Eikä tässä on tässä pohjanapissa erikseen säätö noille akuille. Ja se miten se säätö on toteutettu, taas koko pohjanappi pois, niin on hyvin erilainen systeemi kuin missään muussa atossa. Elikkä tää on tää itse kierreosa jousitettu, jolle se saa sitten aina kontaktin aikaiseksi. Ja myöskin toi kontakti tuolta on hopeoitu. Todella kiva ominaisuus ja vähän niinku uutta näihin atoihin. Eiku siis modeihin. Ja tosiaan tää ulkonema tässä sitten liikkuu sitä mukaan, että minkälainen ensinnäkin ato on täällä, että kuinka syvälle se ruuvi menee tekemään, jos on hirveän pitkä plussakontakti atossa, niin silloin tää tulee hiukan pidemmälle tää pohjanappi. Tai jos on vastaavasti hyvin pitkä akku, niin se tekee myöskin samaa, että se tulee hiukan pidemmälle. Mutta silti liikerata pysyy aina samana. Sitten tästä löytyy lukitus. Noin, niin nyt se on lukossa. Tämä on aika miellyttävä tämä lukitusrengas. Hyvät kierteet ja rullautuu nätisti. Mutta se, että jos on pitkä plussa napa atossa ja sen lisäksi on hiukan pidempi akku, niin tämä lukitusrenkaan liikerata on aika pitkä. Plus se, että mulla on pari kertaa jämähtänyt se tosi kovin kiinni tähän aukiasentoon. Ja sitä ei tahdo niin kuin millään saada. Eikä nyt tämä vedi just sen niin kireelle. Ja sitten tuolta löytyy myöskin vent holet sitten tuolta alta. Iskee kyllä lujaa. Saa jopa AC9:stä ihan kiva lämpimää höyryä aikaiseksi. Ja nappi on tosi herkkä. En ole yhtään misfirea saanut siitä. Ja muutenkin on ihan sama, painaako keskeltä reunasta, mistä painaa, niin aina tulee hyvä kontakti. Ehkä on todella iso plussa. Tämä nappi toimii loistavasti. Sitten siinä on laserkaiveruksilla tai etsauksilla tehty tuohon toi Nemesis logo ja taakse sitten serial number ja teksti Nemesis.
itse putki ei ole mitään 316 LVM tai muuta. Tämä vaikuttaa ihan joltain 304 perusautomaattityöstöteräkseltä, mutta työn laatu on kyllä hyvää, ei ole niin kuin moittimista. Että ainut, että oli eilen kulki mun koko päivän mukana, niin tämä on saman tien näkyy tosta, niin hangannut taskussa johonkin. Niin siellä on tullut tämmöiset hankaamat. Toisaalta noin on tommosia hyvin pieniä pintanaamuja, että se lähtee sitten ihan kapea klodilla pois. Näin osa monilla eri viimeistelyllä on satini tai brushed viimeistelyä, löytyy miksausta ja moni erilaisia. Sitten löytyy myöskin lämpökäsiteltyjä näitä keskiputkia. Hierota. On kyllä itse tykännyt tästä modista nyt tän pari päivää, mitä käyttänyt. Voin suositella kyllä ihan lämpimästi. Lämpimästi on niinku suhteellisen helposti saatavilla oleva putkimodi. Ja omasta mielestäni kyllä hakkaa monet ihan noista kulttiputkista. Ei ole valittamisen sijaa. Tässä tulee jatkopalikat kaikille akuille. Elikkä mulla on nyt tässä 1850 ringi paikoillaan. Elikkä pistäis tosta. Elikkä nyt se on 1850 modissa. Sitten me voidaan laittaa siihen näittekin ton 1850 modin. Pistän tähän 1850 putki. On tämän kokoinen. Ja sitten ihan kiva ominaisuus varsinkin silikalaitteiden käyttäjille, niin tuli myöskin erillinen kikki ringi. Eli jos käyttää kikkiä, niin kikkihän on sen 17 milliä, 18 milliä. Niin siihen tulee tommonen pienen pieni ringi, joka laitetaan tänne. Joka sitten tekee sen, että kun sinne laittaa kikin sisälle, niin tää nappi ei ulkone ihan mahdottomasti täältä. Vaan se pysyy ihan nätisti pienenä tuo ulkonema. Sieltä on kaikki todella mainioita. Ei oo mitään valittamista. Tarkka tarkentaa siihen. No ei tarkentaa. Olkoot. Mutta tosiaan, kiertät on todella mainiot. Tosin aika pienet, että helposti voi käydä niin, että vetää väärille jenkoille ja sinne jenkat on entiset, mutta varmasti kun käyttää, niin en mä näe mitään ongelmaa. Niin kuin näkyy, hyvin iskee, ei. Oli kyllä positiivinen yllätys tämä akkumodi. Ja ennen kuin Swanista tulee uusia versioita, niin kyllä tämä pysyy mulla ihan ykkös 22 millisenä modina. Tämmöstä. Morjessa.